terve! Pistetäänhän tää saneeraus kasvusta nyt tästä vielä nurin tälle syksyyn. Laitettiin Kelfriin töihin. Minä vähän itse asiassa mietin silloin jo aikaisemmin, että me olisin tän murskannut ja sitten kävin vähän miettimään, että no jospa me en nyt vielä murskaakaan, mutta murskataan nyt sitten. Kuitenkin. Joo. Voitais itse asiassa vähän vilkasta, että miltä se näyttää. Niin, eli meillähän tämmönen yksi kasvulohko tässä Mäkipellon rinteessä oli tämmöstä saneerauskasviseosta. Eli tässä oli öljyretikkaa ja sinappia, mesikkää, hunajakukkaa, kuminaa, auringonkukkaa. Mitähän vielä? Auringonkukat ihan nyt vasta tässä niinku loppukesästä niin rupesivat vähän kukkimaan, mutta nää ei itänyt hirveän hyvin. Varmaan se kuivuus vaivasi aika paljon. Sinne on nimittäin mehiläinenkin hyytynyt. Voi, ei oo jaksanut mennä pessä. Kuuhnurihan että oliko tuli ajettu pesästä ulos. Onko tuo joku? Ei tää oo kyllä, ei tuota erakko. Kyllä tuo joku luonnon mikäli erakko mehiläinen. No olipa ihan mikään hyvä. Ei tunne omia elukoita. Niin tässä oli semmonen juttu. Mitä ihme? Peto tulloo. Nyt, älä. Liinua se on niin, liinu tuli käymään, joo. Mikä liinu? Niin. Noniin, menehän kotiin. Tai ei kotiin tarvii mennä, kun koti on vähän kaukana, mutta jos pihaan. Niin, eli tämän tilanne oli siis semmonen, että miehän tossa jo ajelin tossa loppukesästä tästä ympäri pari kierrosta. No se lähti kasvamaan kyllä sieltä työntämään uutta ja vähän kukkimaan. Mut sit mulla on vähän keskeytys se muutamaksi päiväksi se homma. Mä en joutanut tätä tähän murskailemaan. Niin tämä puoli, tää rupesi kukkimaan uudestaan. Tosi silleen voimakkaasti. Ja sit mä ajattelin, kun mehiläiset ei oo kuitenkaan saanut hirveästi mitään niinku, tää aika huono kesä oli. Se heinäkuu oli niin kuiva, niin mettä ei tullut hirveästi mistään. Mä ajattelin, no antaa nyt kukkia, antaa mehiläisten ottaa siitä, minkä ne ottaa. Saavat vähän täytettä pessiis. Niin sen takia me nyt jätin tän näin pitkälle tähän. Mut sit me ruvettiin kaverin kanssa vähän katsottiin tätä ja mietittiin, että tähän on kylvetty se kumina. Ja kuminahan on semmonen, joka niinku vasta seuraavana vuonna kunnolla pitäisi kasvaa ja vähän niinku tuottaa satoa. Olisiko se kuitenkin nyt vähän parempi, jos sen murskois tässä vielä syksyllä. Nää pikkusen sitten kerkis muotumaan nää kasvijätteet tähän. Ja sitten se kumina pääsis vähän vapaammin nousemaan sieltä. Kun sitten, että jos lumi painaa näitä tähän. No sitäkin mietittiin, että jättäisikö osalle tuon pystyyn tuohon. Et sit periaatteessa kun lunta tulee, niin nehän pitäisi vähän sille kouhallaankin sitä lunta. Olisiko sillä paremmat kasvuolosuhteet sille kuminalle? No, mä en tiedä. Kyllä me nyt murskoon tän koko pellon. Ei me olla tässä, ei se nyt semmonen satokasvi, millä on hirveät tuotto-odotukset. Että tää ei niinku ole myyntikasvi. Ei sönkytetä nyt sen enempää. Mutta ei oo mulla semmonen myyntikasvi se kumina joka tapauksessa. Mutta se olisi kiva, jos se kukkis, niin sit jos siitä sais mettä, että millaista hunajaa siitä sais. Se olisi se mielenkiintoisempi juttu. Jos nyt oikein ymmärrän, niin ilmeisesti. Onko tää nyt sitä kuminaa? Tää on vähän täältä niinku lähtenyt nyt kasvamaan. Tämmönen pikkusen tämmönen porkkanan näköinen. Koskaan kuminaa ollut meillä. Niin. Onks tässä muuten semmonen porkkanallehan tuo tuoksu? Eiks tuo oli porkkana? No ei. Mut joo, semmonen ajatus. Täällä on myöskin
mesikkää. Ja mesikkäkin on semmonen, että se vähän niinku seuraavana vuonna sitten vasta paremmin. Niin tässä voisi olla semmonen tavoite, että jos ensi kaudelle tästä lähtisi se kumina nousemaan ja mesikkä, niin tähän saisi aika hyvän semmosen mesipellon. Ja jos ei lähde, niin sitten kylvetään jotain muuta siihen. Voi olla, että osa tästä meidän rinteestä tullaan joka tapauksessa, niin tähän kylvetään jotain muuta. Semmosta, jos on semmoista mielenkiintoista, vaikka esimerkiksi jotain puutarhakasvia, niin voi olla, että osa valjastetaan siihen, mutta katsotaan. Mielenkiintoista nähdään, nousisiko tuolta ensi keväänä jotain. Mutta laitetaan Gelfriä nyt laulamaan ja murskaillaan nuo tuonne. Eli tosiaan saneeraus, kasviseos, niin tarkoituksena ihan tämmönen maanparannus. Maanparannus kasvi kuohkeuttaa ne juuret maata ja sitten saadaan tätä viherlannotusta tänne, niin sitä kautta sitten mua paranoo. Ja tähän tuli kyllä aika tämmönen jymäkkä tää seos, niinku tää kasvusto. Eli tosi tiheä, niin tää aika hyvin tukauttaa myös rikkakasveja. Joo, ja oikeastaan yksi semmonen mielenkiintoinen syy tai peruste, minkä takia halusin kuminaa nyt kokeilla laittaa tähän kasvamaan, on sellainen kuin mykorrhiza, eli sienijuuri. Eli tuo kumina on ilmeisesti aika hyvä kasvi tuottamaan sitä mykorrhizaa, eli sienijuurta sinne maahan. Ja sienijuuren hyöty on sitten sellainen, että se auttaa kasveja, pääkasveja, viljelykasveja, mitä nyt sitten laitetaankaan, niin hyödyntämään niitä ravinteita sieltä maasta ja etenkin fosforia. Ja ilmeisesti etenkin mansikka on kai sellainen, joka siitä hyötyy aika hyvin. Eli jos tässä nyt sitten vielä mansikan viljelyä tullaan jatkettuun ja laitettuun, niin halusin, että yritetään etsiä sellaisia esikasvia, mitkä tuottaisi sitä mykorrhizaa sinne maahan. Koska just maaperässä on sellaisia, voi niinku ravinteita, vaikka fosforia olla, mutta se kasvi, mansikka esimerkiksi, ei välttämättä sitä pysty hyödyntämään itse. Mutta sitten kun se mykorrhiza tulee siihen avuksi, niin se auttaa sitä mansikkaa saamaan sieltä sitä ravinnetta sieltä maasta. Elikkä tekevät vähän niinku yhteistyötä siinä sitten. Jos me nyt on ymmärtänyt oikein tämän mykorrhiza, mutta ei nyt varmaan ihan hirveän mehtään mennyt kuitenkaan tää minun sepostus. Tää oli ehkä sellaiselle tarkoitettu niin kuin meikäläinen, joka ei ihan tieteen tasolle tässä halua ja tarvii mennä, mutta korjatkee joku, jos puhuin ihan puuta heinää, niin sinne kommenttikenttään sitten vaikka. Mut joo, jotakuinkin näin se pitäisi olla. Elikkä maata silläkin saadaan parannettua. Ja just tämmönen, jos maata paljon muokataan ja käytetään torjunta-aineita ja näin, niin silloin sitä mykorrhizaa sieltä maaperästä myöskin häviää ja tuppoutuu. Elikkä sen takia nyt sitten niin etenkään nyt torjunta-aineita ei käytetä ja sitten
pyritään muokkaamaan tätä maata silleen kevyemmin ja tietysti tarpeen mukaan, niin saahan se maan kasvukunto pidettyä hyvänä. Tietenkin siellä sitten viihtyy kaikki pieneliöt, niinku lierot, kastemadot ynnä muut, jotka sitten parantaa sitä maan kasvukuntoa myös siellä. Joopa joo. Alkaa loppusuoralle kääntymään homma. Käväs vähän vilkaisemassa, millä siellä näyttää. Ai tämmönen mukava ruohon tuoksu tai tämmönen murskatun kasvin tuoksu. Tuolta jo ajelin, nyt tässä olisi tämmönen pikku kaistale vielä. Me on pikkusen, en oo ihan vetänyt niinku luille, että me on vähän kannatellut. Sen takia tänne vähän jääp tuommoista tikkuukin pystyy, mutta siitä ne kaatuu ja maatuu. Aattelin, että kun täällä nyt on kuitenkin sitten nousemassa tätä mesikkää ja sitä kuminaa ja näin, niin ei ihan murskata niitä, niin ne saa sinne jää vähän niinku kasvu alkuun vielä. Kyllä sinne muuten sitten siementäkin menee tonne maahan, että jos kelepaa vaan linnuille ja näin, niin varmaan murskaantuu ihan kivasti. Korppiko siellä? Täällä on nimittäin ollut silleen aika kivasti, että välillä on ihan ollut silleen, kun on tuossa pihalla ollut, niin yhtäkkiä ihan valtavat parvet pikkulintuja pölähtänyt täältä lentämään. Niillä on siellä varmaan kaikenlaista öttiäistä, mitä ovat syöneet, ja varmaan noita siemeniäkin sitten napostelleet siinä. Kelfri pelittää hyvin. Tästä nyt sen verran. Tässähän oli vähän semmonen homma, että nämä pikkusen jumittaa nämä liuut ja näin. Tässä ei tarvinnut tässä hommassa paljon liikutellakaan, mutta tuolla esimerkiksi herukkapenkkien rivivälejä kun ajaa, niin siellä joutuu vähän säätelemään ja näin. Tähän asti nyt paras, mitä on tähän liukuvoidetta nyt testannut, niin on tuo X1R, se metallihoitoaine, mitä öljysekkaan voidaan laittaa moottoreihin ja muihin. Se kestää aika pitkään ja tää liukuu kohtalaisen hyvin. Silloin testasin sitä kuivateflonia, Änkyrä Ukkoset taisi minulle sitä mainostaa. Se toimi kohtalaisesti, mutta kuitenkin jos joutui liikuttelemaan, niin se kyllä kohta alkoi kanittamaan. Ehkä vähän tommosen yleisuniversaaliöljyn tasolla, sanoisinko näin, niin listaisin sen siihen. Tuo X1R on ollut hyvä, tai no kyllä se jossain vaiheessa alkaa jumittamaan sekin, sitä pitää vaan lisätä. X1R:llähän olisi varmaan se liukupintaöljy, semmonen ihan suihkutettava, niin se saattaisi olla vielä parempi, tuohon pitäisi testata. Ja nyt sitten ensi kesä, jos siihen vielä jotain kokeilisi. Mutta jos on mitään hyviä ehdotuksia, niin heittäkää. Mutta murskallahan tää pelto nyt tästä loppuu ja sitten katsotaan miltä näyttää, kun kaikki on nuri.
on siinä nyt töitä. Maan mikrobeille ja lieroille ja kaiken maailman öttimöntiäisille, kun ruppeavat näitä kasvijätteitä käsittelemään. Ihan hyvä viherlannoitushan tuosta viherlannoituspotti tuosta saatiin aikaan. Se on mua tykkäävää tämmöisestä. Mua pitäisi välillä antaa levätä. Tuossa itse asiassa joku aika sitten jutteli yhden vanhemman viljelijän kanssa, sanoi heilläkin sitä tehoviljelyä oli ja vihannesviljelyä ja näin, niin sanoi sitä vaan aina sammoihin peltoihin laitettiin ja kasvamaan ja ei kun vaan sitten väkilannotetta perään ja näin päin pois, niin sanoi, että kyllä se niin on, että miestä voi puijata vaikka miten pitkään, mutta muota ei. Sanoi kyllä se lopulta sitten, niin maan kasvukunto alkoi heikkenemään semmoiseksi, että eipä siitä tullut muuta kuin tautia ja tuholaisia ja heikkoja satoja, että kyllä se vaan pitäisi maan kasvukunnosta huolehtia. Muuten tullut lopi. Pää vetävän kätteen. Mut siinä nyt on ainakin ihan hyvä viherlannoituspotti ja meillä tää nyt on niin pienimuotoista tää viljely eikä muutenkaan on niin tehotuotanto, niin ei ole sitten hirveätä riskiä, jotta siinä pääsis niin käymään, huonosti käymään. Mutta kiitoksia taas videon katselusta. Pistäkää videolle peukku, jos tykkäsitte. Kommenttikenttää oikokee, jos mie puhuin jotain, niin ihan mitä sattuu tässä palturia. Ja saa sinne puhua ihan mitä sattuu muutkin, niin oiotaan sitten toinen toisiamme. Jep, ei muuta kuin palaillaanpa taas. Morjes.